ollut jalkapallosta. Kysä nyt. Ei. Mutta paita löytyy kyllä. Paita löytyy. Tää on semmonen, kuka omistaa jonkunlaisen huvijaatin. Voi laittaa tällaisen paidan päälle. Mutta vuonna 1973 ei ollut vielä huvijahteja. Koska mun mielestä huvijahit on tullut vasta 90-luvulla periaatteessa. Itse asiassa ne tuli tuossa 80-luvulla. Tuliko? Silloin puhuttiin laivoista. Hei. Eikö? Aivan. Mä saan vaan teitä, koska omistan yhden jahden. Joo. En mäkään ihan tolloo. Vitsi, kun olisi joskus rahaa ostaa jahti. Meilläkin on näitä pienempiä. Pienempiä vain. Mulla on ihan semmonen, se mahtuu 5 oleen. Mulla ei ollut koskaan mitään laivaa tai semmoista. Onks Pasilla ollut? On. On. Taikohtelu luotettavalle. On. Sinihimellä myötä. Eilen mä kysyn, mikä on maailman paras bändi? Tänä iltana en kyllä osaa sanoa. Onks tänä iltana missään mitään bändiä? Iron Maiden. Iron Maiden. Ai Iron. No se. I.Meiden. Kilvibändi on, mutta tietenkin mä vähän tekee. Mutta Iron Maiden on aika hyvä. Saattaa olla maailman paras. Mikä ima? Mä oon ite liian nuori kasvatti kuuntelemaan. Minä voin 84. Niin mulla on jäänyt periaatteessa 71. Tähän pitää sanoa vaan. Käyn Maidenia katsomassa hetkinen. Minä olen laskenut. Ei riitä 20 kertaa. Joo. Mulle se Iron Maiden on jäänyt. Mä en tiedä, että onko se esimerkiksi Pasi ja Raisi, jos sanoo, niin ootteko te ollut Iron Maiden kasvattaja? Mulla on ollut joskus Iron Maiden selkälippu. Kyllä. Mikä? Iron Maiden selkälippu. Siis en muista ulkoa nimeltä, että mikä niistä. Mutta muistan, että niinku takkiin ommeltiin. Mulla on tämmönen. Sitten löytyy. Tämmöstä. Siitä löytyy tämmöstä. Fear After Dark. Fear After Dark. Fear After Dark. I am the man who I can run. Kyllä. Hei, mut no sit meni. Joo, kyllä. Tässä ei kyllä montaa savua, mutta ehdottomasti tämän. Oikein hyvää iltaa.